Oppitunti 1. Ruoanlaittovalinnat. Mitä mieltä olet uuden uunin hankkimisesta? Se kuulostaa hyvältä. Mitä ominaisuuksia meidän pitäisi etsiä? No, saatat haluta sellaisen, jossa on kiertoilmauuni. Siitä olisi apua. Mikä muu on tärkeää? Useat kypsennystoiminnot ovat välttämättömiä. Oikein. Pidän keittiön monipuolisuudesta. Se tekee ruoanlaitosta niin paljon helpompaa. Täysin. Voimme kokeilla uusia reseptejä yhdessä. En malta odottaa, että pääsen kokeilemaan. Ruoanlaitto on hauskaa kanssasi. Oppitunti 2. Kävely vai bussi? Mennäänkö kävellen vai bussiin? Kävelään. Se ei ole liian kaukana. Rakastan kävelyä kanssasi. Raitis ilma on mukavaa. Kyllä, se on virkistävää. Lisäksi voimme jutella. Täsmälleen. Mitä sinulla on tänään mielessä? Mietin viikonlopun suunnitelmiamme. Oi, haluaisin kuulla ideasi. Ehkä voimme käydä tuossa uudessa kahvilassa. Hieno idea. Olen innoissani kokeilla sitä. Oppitunti 3. Vaaroista oppiminen. Oletko oppinut ydinsodan vaaroista? Kyllä, se on todella pelottavaa ajatella. Joskus he oppivat yksityiskohdat tehdystä vahingosta. On järkyttävää tietää sen vaikutus. He oppivat, mitä tapahtui Hiroshimassa ja Nagasakissa. Nuo tapahtumat muuttivat maailman ikuisesti. Meidän tulee ymmärtää historiaa, jotta se ei toistu. Olen samaa mieltä. Koulutus on rauhan kannalta ratkaisevaa. Jatketaan keskustelua tällaisista tärkeistä aiheista. Oppitunti 4. Yksinkertaiset ilot. Rakastan jakaa pieniä hetkiä kanssasi. Minä myös. Jopa matka Burger Kingiin on hauskaa. Täsmälleen. Mitä tykkäät tilata sieltä? Saan aina ranskalaisia perunoita. He ovat parhaita. En myöskään voi vastustaa niitä perunoita. Mennään pian. Kuulostaa mahtavalta. Yksinkertaisilla asioilla on merkitystä. Kyllä, kyse on toistensa seurasta nauttimisesta. Olen samaa mieltä. Mitä muuta nautitte yhdessä tekemisestä? Elokuvien katsominen kotona on toinen suosikki. Oppitunti 5. Lupaukset ja huolet. Olen huolissani siitä, mitä tulevaisuus tuo meille tullessaan. Ymmärrän. On luonnollista tuntea näin. Uskotko, että voimme pysyä yhdessä haasteista huolimatta? Toivon niin. Meidän täytyy vain kommunikoida. Kyllä viestintä on avainasemassa. Lupaan puhua sinulle aina. Se merkitsee minulle paljon. Entä jos kohtaamme vaikeita aikoja? Käsittelemme niitä yhdessä. Olemme joukkue. Uskon meihin. Tuetaan toisiamme jatkossakin. Samaa mieltä. Yhdessä voimme voittaa kaiken. Oppitunti 6. Essentials-tuotteiden ostaminen. Siitä on viikko, eikä tilaukseni ole vieläkään saapunut. Se on kauheaa. Oletko yrittänyt ottaa yhteyttä asiakaspalveluun asiasta? He saattavat pystyä tarjoamaan päivityksiä. En ole vielä, mutta mielestäni pitäisi. On turhauttavaa, kun odottaa jotain tärkeää. Täysin. Yhteyden ottaminen voi auttaa ratkaisemaan ongelman ja rauhoittamaan sinua. Oikein. Haluan vain tietää, mitä tilaukselleni tapahtuu. Kyllä. On aina parempi olla ennakoiva kuin odottaa epävarmuudessa. Olen samaa mieltä. Soitan sen tänään nähdäkseni,
voivatko he jäljittää sen puolestani? Hyvä idea. Toivottavasti he saavat vastauksia ja voivat nopeuttaa prosessia. Sormet ristissä. Pidän sinut ajan tasalla siitä, mitä he sanovat. Oppitunti 7. Kauppojen vertailu. On hienoa, että monilla kaupoilla on verkkosivustoja, joka kuulostaa kätevältä ostoksille. Kyllä, se todella on. Verkkokaupan avulla on helppo selata ja vertailla hintoja poistumatta kotoa. Täsmälleen. Miten vertaamme hintoja ja laatua eri myymälöissä? Tarkistan yleensä arvostelut ja luokitukset tuotteiden laadun arvioimiseksi ennen ostamista. Se on fiksu strategia. Se auttaa varmistamaan, että teen tietoisia päätöksiä. Kyllä. Etsin myös alennuksia tai tarjouksia, jotka voivat olla saatavilla verkossa. Hyvä idea. On aina mukavaa löytää tarjouksia, jotka tekevät ostoksista edullisempia. Ehdottomasti. Lisäksi monet verkkosivustot tarjoavat ilmaisen toimituksen, mikä on toinen verkkokaupan etu. En voisi olla enempää samaa mieltä. Suunnitellaan päivä tehdä ostoksia verkossa ja katsotaan mitä löydämme. Oppitunti 8. Ateriasuunnittelu. Okei, pidän sen mielessä. Onko jotain muuta, mitä meidän pitäisi tuoda matkallemme? Kyllä, saattaa olla hyvä idea suunnitella jotkin ateriat etukäteen, jotta säästät aikaa ja rahaa. Tuo kuulostaa käytännölliseltä. En mieluummin luottaisi pelkästään ulkona syömiseen, etenkään turistialueella. Täysin. Välipalojen ja helposti valmistettavien aterioiden pakkaaminen voi tehdä matkastamme paljon nautinnollisempaa. Olen samaa mieltä. Lisäksi sen avulla voimme kokeilla paikallisia raaka-aineita ja makuja ruoanlaitossa. Kyllä. Tehdään lista siitä, mitä haluaisimme valmistaa, jotta emme unohda mitään. Hieno idea. Olen innoissani aterioista, joita voimme tehdä yhdessä matkallamme. Minä myös. Yhdessä ruoanlaitto voi olla hauska yhdistävä kokemus. En malta odottaa, mitä herkullisia ruokia saamme aikaan. Oppitunti 9. Vakuutussuoja. Oliko sinulla matkavakuutus, joka kattaa menetykseen liittyvät kulut? Kyllä, hankin aina matkavakuutuksen ennen matkaa. Se antaa minulle mielenrauhan. Se on fiksua. On tärkeää varautua odottamattomiin tilanteisiin matkan aikana. Täysin. Matkavakuutus voi kattaa kadonneet matkatavarat, lääketieteelliset hätätilanteet ja jopa matkan peruutukset. Oikein. Mielestäni se on välttämätöntä kaikille matkustaville, etenkin tuntemattomille paikoille. Kyllä. Se suojaa sinua mahdollisilta taloudellisilta rasitteilta, jotka voivat pilata matkasi. Varmistan, että hankin vakuutuksen seuraavaa matkaani varten, se kannattaa panostaa. Ehdottomasti. Se on turvaverkko, jonka avulla voit nauttia matkoistasi huoletta. Arvostan neuvoasi. Tutkin parhaita vaihtoehtoja tulevalle matkalleni. Oppitunti 10. Taide- ja käsityökauppa. Kuulin, että lähellä on taide- ja käsityökauppa. Tuo kuulostaa mahtavalta. Kyllä. Olen aina valmis tutkimaan uusia paikkoja, jotka tarjoavat ainutlaatuisia tarvikkeita ja materiaaleja. Mielestäni olisi hauskaa nähdä, millaisia luovia esineitä heillä on saatavilla. Täysin. Käsityöliikkeissä on usein erilaisia tarvikkeita, jotka voivat inspiroida uusia projekteja. Oikein. Rakastan ajatusta löytää jotain erityistä, joka voi herättää luovuuttani. Kyllä. Lisäksi et koskaan tiedä, mitä ainutlaatuisia kappaleita saatat löytää noista kaupoista.
Olen innoissani voidessani tarkistaa sen. Katsotaan, onko heillä jotain, mitä voimme käyttää seuraavaan projektiin. Ehdottomasti. En malta odottaa nähdäkseni, mitä aarteita löydämme sieltä yhdessä. Kuulostaa hauskalta seikkailulta. Tässä päästään luovuutemme valloilleen askartelukaupassa. Oppitunti 11. Poliittinen keskustelu. Se on totta. Ymmärrän, että korruptio on merkittävä asia, ja ihmiset vaativat muutosta. Kyllä, on tärkeää, että kansalaiset pitävät hallituksiaan vastuussa teoistaan. Täsmälleen. Avoimuus on avainasemassa luottamuksen palauttamisessa poliittisiin järjestelmiin. Täysin. Edunvalvonta ja aktivismi ovat ratkaisevassa asemassa sen varmistamisessa, että äänet tulevat kuuluviin. Olen samaa mieltä. On innostavaa nähdä liikkeet nousevan korruption haastamiseksi. Kyllä. Yhdessä ihmiset voivat luoda voimakkaan uudistusvoiman ja positiivisen muutoksen. On välttämätöntä jatkaa rehellisyyden edistämistä johtamisessa. Ehdottomasti. Tuetaan näitä pyrkimyksiä ja edistetään positiivista muutosta missä vain voimme. Toivon, että jatkuvalla vaikuttamisella voimme rakentaa avoimemman yhteiskunnan. Oppitunti 12. Aamurutiinin edut. Aamun aloittaminen positiivisissa merkeissä antaa sävyn koko päivälle. Ymmärrän pointtisi. On hämmästyttävää, kuinka hyvä aamurutiini voi vaikuttaa mielialaamme. Täsmälleen. Olen yrittänyt sisällyttää aamuihini kohottavia aktiviteetteja. Se on hieno idea. Yksinkertaiset asiat, kuten venyttely tai terveellisen aamiaisen nauttiminen, voivat vaikuttaa suuresti. Kyllä. Tunnen itseni energisemmäksi ja keskittyneemmäksi, kun aloitan päiväni tarkoituksella. Täysin. Mielestäni on tärkeää ottaa aikaa itsellemme aamuisin. Olen samaa mieltä. Aion jatkaa rutiinini kokeilua nähdäkseni, mikä toimii minulle parhaiten. Se kuulostaa täydelliseltä. Jaetaan kokemuksia ja vinkkejä auttaaksemme toisiamme parantamaan aamujamme. Haluaisin sen. Tässä luodaan aamuja, jotka inspiroivat meitä loppupäivään. Oppitunti 13. Tee se itse parannukset. Kyllä, olen alkanut toteuttaa joitain T7-parannuksia paikkani ympärillä, ja se on ollut todella hyödyllistä. Se kuulostaa jännittävältä. Millaisia projekteja olet työstänyt? Olen keskittynyt pieniin asioihin, kuten seinien maalaamiseen ja tilani paremmin järjestämiseen. Nämä ovat mahtavia tapoja virkistää kotisi. Uusi maalikerros voi muuttaa tunnelman täysin. Täsmälleen. Se saa tilan tuntumaan valoisammalta ja kutsuvammalta, mitä todella halusin. Voin kuvitella. Oletko tehnyt isompia projekteja vai pysytkö toistaiseksi pienissä? Toistaiseksi pidän sen hallittavissa, mutta harkitsen seuraavan hyllyjen rakentamista. Se on upea idea. Hyllyt voivat todella auttaa maksimoimaan tilan ja esittelemään suosikkituotteesi kauniisti. Kyllä. Haluan luoda viihtyisän lukualueen kirjoilla ja kasveilla. Oppitunti 14. Rauhallinen puolustus. Keskitymme rauhanomaisiin menetelmiin ja tavoitteisiin, varsinkin kun puhutaan puolustuskoneistosta. Olen täysin samaa mieltä. On tärkeää asettaa etusijalle turvallisuus ja vapaus turvautumatta väkivaltaan. Kyllä. Vuoropuhelun ja ymmärryksen edistäminen voi johtaa kestävämpiin ratkaisuihin. Täysin. Historia on osoittanut, että konfliktit johtavat usein enemmän ongelmiin kuin ratkaisuihin.
Oikein. Diplomatiaan ja yhteistyöhön sijoittaminen on rauhanomaisen tulevaisuuden kannalta elintärkeää. Kyllä. Kyse on yhteisen sävelen löytämisestä ja yhteistyöstä suuremman hyvän puolesta. Mielestäni on tärkeää kouluttaa muita rauhanomaisten päätösten eduista. Täysin. Tästä aiheesta käytävien keskustelujen rohkaiseminen voi inspiroida myönteistä muutosta. Tässä on toivoa tulevaisuudesta, jossa turvallisuus ja vapaus voivat kukoistaa ilman konflikteja. Oppitunti 15. Urheiluosion kohokohdat. Toinen Sanomalehden suosittu osio on urheiluosasto, jossa on monia mielenkiintoisia tarinoita. Rakastan sitä jaksoa. Se sisältää tietoa paikallisista joukkueista, pelien tuloksista ja pelaajatilastoista. Täsmälleen. On jännittävää seurata suosikkijoukkueidemme edistymistä ja nähdä, kuinka he menestyvät viikoittain. Kyllä. Analyysi ja kommentit voivat olla todella oivaltavia ja lisätä peliin syvyyttä. Arvostan myös inhimillisiä kiinnostustarinoita, jotka korostavat urheilijoiden henkilökohtaisia matkoja. Täysin. Nämä tarinat saavat urheilumaailman tuntumaan suhteellisemmalta ja inspiroivammalta. Lisäksi se on loistava tapa olla tekemisissä yhteisön kanssa, etenkin pudotuspelien aikana. Kyllä. Urheilu voi yhdistää ihmisiä ja luoda toveruuden tunteen fanien keskuudessa. Odotan innolla seuraavan painoksen lukemista ja viimeisimmät päivitykset. Oppitunti 16. Reittiohjeiden etsiminen. Toki, aja suoraan eteenpäin ja käänny sitten vasemmalle seuraavassa risteyksessä. Onko se kadun oikealla vai vasemmalla puolella, kun käännyn? Sen pitäisi olla vasemmalla puolella, vain muutaman korttelin päässä käännöksestä. Selvä. Se helpottaa navigointia. Arvostan apuasi näiden ohjeiden kanssa. Ei hätää. Nautin aina auttamisesta, varsinkin kun se tarkoittaa, että joku löytää etsimänsä. Se on erittäin ystävällistä sinulta. Varmistan, että pidän silmällä mainitsemiasi maamerkkejä. Kyllä. Etsi suuri punainen rakennus, sitä on vaikea missata. Hienoa. Olen innoissani tutkiessani aluetta, kun pääsen sinne. Olen varma, että tulet rakastamaan sitä, siellä on niin paljon nähtävää ja koettavaa. Oppitunti 17. Arvostelujen lukeminen. Kun teet niin, luen joitain muiden matkailijoiden arvosteluja saadakseni heidän näkemyksensä. Kuulostaa fiksulta liikkeeltä. Arvostelut voivat antaa sinulle paremman käsityksen siitä, mitä odottaa. Täsmälleen. Minusta omakohtaiset kokemukset voivat olla todella hyödyllisiä matkan suunnittelussa. Kyllä. On mukava kuulla sekä positiivisia että negatiivisia puolia tietoisen päätöksen tekemiseksi. Täysin. Olen erityisen kiinnostunut palautteesta majoitus- ja ruokavaihtoehdoista. Hyvä soitto. Nämä näkökohdat voivat todella tehdä matkan tai katkaista sen. Etsin myös vinkkejä paikallisista nähtävyyksistä ja aktiviteeteista maksimoidaksemme kokemuksemme. Kyllä. Keräämme niin paljon tietoa kuin pystymme varmistaaksemme mahtavan seikkailun. Olen innoissani nähdessäni, mitä muilla on sanottavaa. Se varmasti auttaa meitä suunnittelemaan paremmin. Oppitunti 18. Korruption ymmärtäminen. Lahjukset, potkut, nepotismi ja kavallukset ovat vakavia ongelmia monissa yhteiskunnissa. Kyllä, ja lahjus on pohjimmiltaan laiton maksu, joka suoritetaan jonkun toimiin vaikuttamiseksi. Täsmälleen. Se heikentää luottamusta ja voi johtaa korruption kierteeseen,
jota on vaikea katkaista. Täysin. On erittäin tärkeää lisätä tietoisuutta näistä käytännöistä vastuullisuuden edistämiseksi. Olen samaa mieltä. Ihmisten kouluttaminen korruption vaikutuksista voi auttaa heitä vaatimaan muutosta. Kyllä. Avoimuus on välttämätöntä hallinnossa luottamuksen rakentamiseksi virkamiesten ja kansalaisten välille. Mielestäni ruohonjuuritason liikkeellä on keskeinen rooli näiden ongelmien tehokkaassa torjumisessa. Ehdottomasti. Yhteinen toiminta voi johtaa merkittäviin uudistuksiin ja parannuksiin. Tässä kannattaa puolustaa rehellisyyttä ja oikeudenmukaisuutta yhteisössämme. Oppitunti 19. Kevään kauneus. Kevät on niin kaunista vuoden aikaa, kun sää on leuto ja kukat ovat täydessä kukassa. Olen täysin samaa mieltä. On virkistävää nähdä luonnon heräävän eloon talven jälkeen. Kyllä. Kirkkaat värit ja kukkien makeat tuoksut luovat niin iloisen tunnelman. Täysin. Se on täydellinen aika ulkoiluun ja auringonpaisteesta nauttimiseen. Rakastan viettää aikaa puistoissa, kun kaikki kukkii. Se tuntuu niin virkistävältä. Minä myös. On hämmästyttävää, kuinka luonto voi kohottaa mieltämme. Odotan innolla, että voin suunnitella piknik- ja vaellusretkiä, jotta voin ottaa kauden täysin vastaan. Se kuulostaa upealta. Tutustutaanpa myös kauniisiin puutarhoihin. Ehdottomasti. Täällä voit nauttia kaikesta kauneudesta, jota kevät tarjoaa. Oppitunti 20. Tee se itse tiedeprojekti. Tarvitset vettä, öljyä, elintarvikeväriä ja läpinäkyvän astian tähän yksinkertaiseen tiedeprojektiin. Se kuulostaa hauskalta. Mitä me oikein aiomme luoda näillä materiaaleilla? Teimme värikkään laavalamppuefektin, joka on sekä viihdyttävä että opettavainen. Oi, rakastan tuota ideaa. Se on loistava tapa visualisoida nesteiden ominaisuuksia. Täsmälleen. Öljy ja vesi erottuvat, koska ne eivät sekoitu, mikä on kiehtovaa nähdä. En malta odottaa, että pääsen katsomaan elintarvikevärien pyörivän veden läpi. Kyllä. Se on kuin luoisi minitieteellisen kokeen keittiössämme. Olen innoissani nähdessäni lopputuloksen, kuulostaa täydelliseltä iltapäivätoiminnalta. Kerätään materiaalit ja aloitetaan, siitä tulee huikeaa. Oppitunti 20. Kuntomotivaatio. Liity kanssani tälle kuntomatkalle. Uskon, että se on loistava tapa pysyä motivoituneena. Se on fiksu liike. Se, että sinulla on joku, jonka kanssa treenaat, voi todella auttaa pitämään sinut vastuullisena. Täsmälleen. Voimme rohkaista toisiamme ja juhlia edistymistämme yhdessä. Kyllä. Lisäksi se tekee harjoittelusta nautinnollisempaa, kun sinulla on kumppani. Olen samaa mieltä. Voimme kokeilla erilaisia aktiviteetteja ja pitää asiat mielenkiintoisina. Ehdottomasti. Odotan innolla uusien harjoitusten ja rutiinien tutkimista kanssasi. Minä myös. Asetetaan tavoitteita ja seurataan edistymistämme matkan varrella. Se kuulostaa täydelliseltä. Olen innoissani nähdessäni, kuinka kehitymme yhdessä. Tässä terveellisempiä elämäntapoja ja matkaa eteenpäin. Oppitunti 22. Tuoretuotteet. Rakastan vierailla viljelijöiden markkinoilla, etenkin koska heidän hedelmät ja vihannekset ovat niin tuoreita ja värikkäitä. Kyllä. Paikallisesti kasvatetuissa tuotteissa on jotain erityistä, joka maistuu paremmalta. Täysin. Maut ovat usein eloisampia ja laadun huomaa heti. Lisäksi paikallisten viljelijöiden tukeminen on loistava tapa edistää yhteisöä.
En voisi olla enempää samaa mieltä. Tuntuu hyvältä tietää, mistä ruoka tulee. Kyllä. Nautin myös sesonkituotteiden löytämisestä, joita et ehkä löydä ruokakaupoista. Täsmälleen. On aina jännittävää kokeilla uusia kauden hedelmiä ja vihanneksia. Odotan innolla seuraavaa vierailuamme, tehdään lista ostettavista. Hieno idea. Täällä voit nauttia tuoreista, herkullisista tuotteista ja kaikista sen tuomista eduista. Oppitunti 23. Pakkaamisen perusasiat. Kyllä, minulla on laukku valmiina. Entä sinä? Minulla on myös omani, tarkistan aina, etten ole unohtanut mitään tärkeää. Se on fiksu liike. On niin helppoa jättää tavarat huomiotta, kun pakkaat kiireessä. Täsmälleen. Haluan tehdä tarkistuslistan varmistaakseni, että minulla on kaikki mitä tarvitsen matkaa varten. Se on hieno idea. Minun pitäisi alkaa tehdä niin välttääkseni viime hetken stressiä. Kyllä, se todella auttaa, varsinkin kun matkustaa uusiin paikkoihin. Olen samaa mieltä. Lisään listalleni välttämättömät tavarat, kuten laturit ja hygieniatuotteet. Ehdottomasti. Äläkä unohda välipaloja, joita saatat haluta matkalle. Hyvä pointti. Pakkaan mukaan terveellisiä välipaloja energian ylläpitämiseksi. Oppitunti 24. Lounassuosikit. Veljeni haluaa aina maapähkinävoita ja hillovoileipiä lounaaksi, se on hänen suosikkinsa. Se kuulostaa herkulliselta. Se on klassikko, joka ei koskaan vanhene. Täysin. Ja äitini pakkaa joskus meille herkkua, mikä tekee lounasajasta vieläkin paremman. Se on niin mukavaa. Pieni yllätys piristää päivää. Kyllä. Joskus se on keksejä tai hedelmiä, mikä on ihana lisä voileipeihimme. Rakastan sitä. On hienoa, kun aterioissa on vähän vaihtelua, jotta asiat pysyvät mielenkiintoisina. Täsmälleen. Se tekee lounasajasta jotain, jota odottaa joka päivä. Mielestäni on tärkeää nauttia siitä, mitä syömme, varsinkin kiireisinä koulupäivinä. Varmasti. Suunnitellaan pian yhteinen lounas ja tehdään herkullisia voileipiä. Oppitunti 25. Kaupunkien kehittäminen. Julkisen liikenteen parantaminen kaupunkeihin ja niiden sisällä on ratkaisevan tärkeää kaupunkien kestävän kehityksen kannalta. Olen täysin samaa mieltä. Tehokas joukkoliikenne voi vähentää liikenneruuhkia ja saasteita. Täsmälleen. Se rohkaisee ihmisiä käyttämään joukkoliikennettä henkilökohtaisten ajoneuvojen sijaan. Kyllä. Ja se tekee kaupungissa liikkumisesta paljon helpompaa ja helpompaa kaikille. Uskon, että joukkoliikennevaihtoehtojen laajentaminen voisi myös auttaa yhdistämään huonosti palvelut alueet työmahdollisuuksiin. Täysin. Se on välttämätöntä talouskasvun ja yhteisön hyvinvoinnin edistämiseksi. Lisäksi julkisen liikenteen parantaminen voi osaltaan edistää terveellisempää ympäristöä. Kyllä. Vähemmän autoja tiellä tarkoittaa puhtaampaa ilmaa ja vähemmän melusaastetta. Tässä kannattaa puolustaa parempia joukkoliikennejärjestelmiä kaupungeissamme. Oppitunti 26. Historiallinen kasvu. Hän oppi lukemaan ja kirjoittamaan, mikä oli vaikuttavaa jollekin vuonna 1900 asuneelle. Kyllä, varsinkin kun otetaan huomioon ihmisten tuona aikana kohtaamat haasteet. On uskomatonta, kuinka hän tajusi, että koulutus oli avain parempaan tulevaisuuteen. Täysin. Koulutus avaa ovia ja tarjoaa mahdollisuuksia kasvuun ja edistymiseen.
Ihailen hänen päättäväisyyttään voittaa esteitä ja tavoittaa tietoa vaikeuksista huolimatta. Kyllä. Se osoittaa, kuinka sitkeitä ihmiset voivat olla, kun he arvostavat koulutusta. Mielestäni on olennaista jakaa näitä tarinoita sinnikkyydestä tulevien sukupolvien inspiroimiseksi. Ehdottomasti. Ne muistuttavat meitä siitä, että kovalla työllä ja omistautumisella voimme saavuttaa tavoitteemme. Täällä juhlitaan koulutuksen merkitystä elämämme muovaamisessa. Oppitunti 27. Konfliktin lopettaminen. Jos toimimme ripeästi, voimme lopettaa tämän maamiinojen aiheuttaman ruton maan päällä. Olen täysin samaa mieltä. Mitä helpommin voimme ryhtyä poistamiseen ja ehkäisyyn, sitä parempi. Täsmälleen. On välttämätöntä käsitellä tätä asiaa viattomien ihmishenkien suojelemiseksi ja rauhan edistämiseksi. Kyllä, maamiinojen vaikutus yhteisöihin on tuhoisa, ja meidän on ryhdyttävä toimiin. Uskon, että tietoisuuden lisääminen tästä asiasta on ratkaisevan tärkeää muutoksen edistämiseksi. Täysin. Koulutus ja vaikuttaminen voivat saada tukea aloitteille, joilla pyritään poistamaan. Yhdessä voimme luoda turvallisemman ympäristön ja varmistaa tulevien sukupolvien suojelun. Kyllä. Jatkakaamme rauhan puolustamista ja työtä sellaisen maailman puolesta, joka on vapaa sellaisista vaaroista. Tässä on sitoumuksemme tehdä positiivinen muutos maailmassa. Oppitunti 28. Edistymisen tarkistaminen. Kestää noin 30 päivää, ennen kuin havaitaan merkittäviä muutoksia tottumuksissamme. Täydellinen. Uskon, että edistymme jo, ja voin tuntea eron. Kyllä, ja suunnitelmassamme pitäminen on avainasemassa tavoitteidemme saavuttamisessa. Täysin. Johdonmukaisuus on ratkaisevan tärkeää, varsinkin kun rakennat uusia tapoja. Olen samaa mieltä. Kannustetaan toisiamme pysymään motivoituneina koko tämän matkan ajan. Ehdottomasti. Tuki tekee valtavan eron sitoutumisessa. En malta odottaa, että näen missä olemme kuukauden kuluttua. On jännittävää ajatella. Kyllä. Tässä pysytään keskittyneenä ja juhlitaan saavutuksiamme matkan varrella. Yhdessä voimme saavuttaa tavoitteemme ja luoda kestävää muutosta. Oppitunti 29. Huonepalvelu. Varmasti. Tuomme ne heti huoneeseesi, jotta voit nauttia niistä. Se kuulostaa hienolta. Arvostan nopeaa palvelua, se todella parantaa kokemusta. Kyllä. Huonepalvelu on mukavaa, varsinkin kun olet rentoutumassa. Täysin. Pidän siitä, että saa nauttia aterian mukavasti omassa tilassani. Se lisää ripauksen luksusta oleskeluun, eikö niin? Kyllä, se tekee. Se tekee koko kokemuksesta erikoisemman ja henkilökohtaisemman. Kiva kuulla, että viihdyt täällä. Välillä on tärkeää pitää tauko. Ehdottomasti. Tämä pieni pakopaikka on ollut virkistävä ja erittäin tarpeellinen. Täällä voit nauttia lomastasi ja kaikesta sen tuomasta pienestä ylellisyydestä. Oppitunti 30. Tuki vaikeina aikoina. He tietävät rakastavansa sinua, ja tämä on myös heille vaikeaa aikaa. Se on vaikeaa aikaa sinullekin, mutta nämä tunteet ovat osa paranemisprosessia. Kyllä, on tärkeää tunnustaa, että jokainen kokee omat haasteensa. Täysin. Toistensa tukeminen vaikeina aikoina voi vaikuttaa valtavasti. Olen samaa mieltä. Joskus yksinkertainen keskustelu voi tarjota lohtua ja ymmärrystä.
Kyllä. On tärkeää luoda turvallinen tila tunteiden ja pelkojen jakamiseen. Yhdessä voimme auttaa toisiamme selviytymään näistä vaikeuksista. Ehdottomasti. Muistutetaan itseämme, että emme ole yksin tämän asian kanssa. Tässä nojataan toisiimme ja löydetään voimaa yhteyksistämme. Oppitunti 31. Kohteleva tyyli. Hei, rakastan uutta hiustyyliäsi. Näyttää todella tyylikkäältä ja sopii sinulle hyvin. Kiitos paljon. Olin hieman hermostunut muutoksesta, mutta olen iloinen, että pidät siitä. Se todella tuo ominaisuudet esiin ja antaa sinulle raikkaan ilmeen. Arvostan sitä. Halusin kaudelle jotain uutta, ja tämä tuntui oikealta vaihtoehdolta. Täysin. On aina hauskaa vaihtaa asioita ja kokeilla jotain erilaista. Kyllä. Voi olla virkistävää keksiä itsesi uudelleen pienillä tavoilla. Mielestäni on tärkeää tuntea olonsa hyväksi siitä, miten esittelet itsesi. Ehdottomasti. Uusi kampaus voi lisätä itseluottamustasi ja mielialaasi. Tässä omaksua muutos ja ilmaista itseämme tyylimme kautta. Oppitunti 32. Terveellinen välipala. Yritän syödä terveellisemmin. Onko sinulla terveellisiä välipalaehdotuksia? Täysin. Rakastan välipalaa tuoreilla hedelmillä ja pähkinöillä, ne ovat ravitsevia ja tyydyttäviä. Se kuulostaa hienolta. Luulen, että voisin käyttää enemmän hedelmiä ruokavalioissani. Kyllä. Marjat, omenat ja banaanit ovat helppoja tarttua ja täynnä vitamiineja. Pidän ajatuksesta valmistaa pähkinöitä nopeaa energianlisäystä varten. Täsmälleen. Ne ovat täynnä proteiinia ja terveellisiä rasvoja, mikä tekee niistä loistavan valinnan. Harkitsen myös jogurtin tai hummuksen lisäämistä kasvisten kanssa välipaloihin. Ne ovat loistavia vaihtoehtoja. Ne ovat herkullisia ja tarjoavat tärkeitä ravintoaineita. Kiitos vinkkeistä. Olen innoissani voidessani sisällyttää nämä välipalat rutiiniini. Oppitunti 33. Kadonnut käännöksessä. Eräänä päivänä kävelin vilkkailla kaduilla, kun tyttö lähestyi minua, näytti hämmentyneeltä ja hieman ahdistuneelta. Hän selitti minulle, että hän oli eksyksissä eikä löytänyt tietä englannin luokkaansa, jonka piti alkaa pian. Pystyin aistimaan hänen turhautumisensa, joten päätin auttaa häntä ja pyysin hieman lisätietoja luokkansa sijainnista. Hän mainitsi, että se oli läheisen rakennuksen toisessa kerroksessa, mutta hänen saamansa ohjeet olivat epäselviä. Osoitin hänelle oikeaan suuntaan ja kuvailin maamerkkejä, joita hänen pitäisi etsiä matkan varrella. Kiitollisena avustani hän hymyili ja vaikutti helpottuneelta ja sanoi olevansa huolissaan siitä, että hän jäisi paitsi tärkeistä oppitunneista. Vakuutin hänelle, että pienellä itseluottamuksella hän löytäisi tiensä ja nauttisi luokasta. Ennen eroaan hän kiitti minua suuresti, ja näin, kuinka paljon hän arvosti apuani sillä hetkellä. Kun hän käveli pois, tunsin oloni onnelliseksi, kun tiesin, että olin tehnyt pienen muutoksen hänen päiväänsä. Oppitunti 34. Varaustodellisuudet. Pitääkö minun pitää mielessä jotain erityistä varauksenteon yhteydessä varmistaakseni, että kaikki sujuu hyvin? Täysin. Ensinnäkin on erittäin tärkeää tarkistaa päivämäärät ja kellonajat, jotka haluat varata, koska virheet voivat aiheuttaa sekaannusta myöhemmin. Tuossa on järkeä. Olen kuullut tarinoita ihmisistä, jotka ilmestyivät vain nähdäkseen, että heidän varauksiaan ei ole vahvistettu. Oikein.
On myös hyvä idea lukea peruutusehdot ennen vahvistamista siltä varalta, että suunnitelmasi muuttuvat odottamatta. Arvostan tätä vinkkiä. Odottamattomia muutoksia voi varmasti tapahtua, ja politiikan tunteminen auttaa välttämään ylimääräisiä maksuja. Lisäksi, jos sinulla on erityistoiveita, kuten huone näköalalla tai ruokavaliotoiveet, muista mainita ne varauksen yhteydessä. Se on hyvä pointti. Pienet yksityiskohdat voivat vaikuttaa suuresti kokemukseesi. Täsmälleen. Älä myöskään unohda pitää kirjaa vahvistussähköpostistasi tai numerostasi, jotta voit käyttää sitä saapuessasi. Kiitos näistä oivalluksista. Tunnen olevani paljon valmiimpi tekemään varauksen nyt. Oppitunti 35. Harjoitteluviisaus. Tyypillisesti teen yleensä noin 20–30 minuuttia harjoituksia joka päivä keskittyen sekä kardio- että voimaharjoitteluun. Se kuulostaa kiinteältä rutiinilta. Monimuotoisuuden säilyttäminen on avainasemassa motivoituneena pysymisessä eikä kyllästy. Täysin. Huomaan, että erilaisten harjoitusten sekoittaminen pitää asiat jännittävänä ja työntää rajojani. Olen samaa mieltä. Lisäksi lyhyemmät, intensiivisemmät harjoitukset voivat olla yhtä tehokkaita kuin pidemmät harjoitukset, varsinkin jos sinulla on kiire. Täsmälleen. Joskus teen jopa nopeita 15 minuutin istuntoja, kun aikatauluni on tiukka, ja ne tuntuvat silti palkitsevilta. Se on älykäs lähestymistapa. Kyse on elämäntyylisi parhaiten soveltuvien asioiden löytämisestä samalla kun pyrit johdonmukaisuuteen. Äläkä unohda lepopäivien merkitystä. Niiden avulla lihakset palautuvat ja vahvistuvat. Todella totta. Harjoittelun intensiteetin ja riittävän palautumisen tasapainottaminen on välttämätöntä loppuunpalamisen tai loukkaantumisen välttämiseksi. Kiitos keskustelusta. Odotan innolla rutiinini säätämistä näiden oivallusten perusteella. Oppitunti 36. Vanhemmuuden täydellisyys. Virheitä tapahtuu, erityisesti vanhemmille. Se on kaikki osa oppimismatkaa, eikö niin? Ehdottomasti. Tärkeintä on tunnustaa nämä virheet ja oppia niistä sen sijaan, että kestäisit niitä. Olen täysin samaa mieltä. Itselle anteeksiantaminen on ratkaisevan tärkeää vanhemmuudessa, koska se on positiivinen esimerkki lapsille. Täsmälleen. Kun vanhemmat osoittavat, että virheiden tekeminen on oikein, lapset oppivat kestävyyttä ja kasvun tärkeyttä. On virkistävää ajatella vanhemmuutta tässä valossa. Me kaikki yritämme vain tehdä parhaamme. Todellakin. Ja kokemustemme, mukaan lukien vaikeiden hetkien, jakaminen voi auttaa rakentamaan tukevan yhteisön vanhempien välille. Se on niin totta. Tietäminen, ettemme ole yksin kamppailujemme kanssa, voi olla uskomattoman lohdullista. Lisäksi sen avulla voimme juhlia onnistumisiamme, olivatpa ne kuinka pieniä tahansa, muiden ymmärtävien kanssa. Kiitos tästä oivaltavasta keskustelusta. Se on loistava muistutus ottaa vastaan vanhemmuuden matka. Oppitunti 37. Tavaroiden pohdiskelut. Niken viimeaikaiset muutokset kenkä- ja tuotelinjoissaan ovat herättäneet melkoista keskustelua kuluttajien keskuudessa, eikö niin? Kyllä, on kiehtovaa, kuinka pienetkin muutokset voivat aiheuttaa merkittäviä reaktioita eri ryhmissä. Näyttää siltä, että jotkut ihmiset ovat innoissaan uusista malleista, kun taas toiset ovat skeptisempiä kokonaisvaikutuksesta. Se on totta. On aina mielenkiintoista nähdä, kuinka brändäis- ja markkinointipäätökset resonoivat yleisön keskuudessa. Ihmettelen, miten nämä muutokset vaikuttavat myyntiin pitkällä aikavälillä, kun otetaan huomioon erilaiset mielipiteet. Täsmälleen.
Niken kaltaiset yritykset kohtaavat usein haasteita tasapainottaakseen innovaatioita perinteisten kuluttajien odotusten kanssa. Ja sosiaalisen median avulla palaute voi olla välitöntä ja laajalle levinnyt, mikä voi joko vahvistaa tai vahingoittaa brändin mainetta. Ehdottomasti. Se on kaksiteräinen miekka, jossa tuotemerkkien on vastattava ketterästi kuluttajien tunteisiin. Kiitos tästä kiinnostavasta keskustelusta. On kiehtovaa ajatella näiden muutosten laajempia vaikutuksia. Oppitunti 38. Ihanteet ja perintö. Miksi arvelet valistunutta esi-isämme ja edeltäjiämme edelleen kunnioittavan nykyyhteiskunnassa? He loivat pohjan vaalimillemme ihanteille ja muuttivat abstraktit käsitteet todellisiksi sovelluksiksi. Se on voimakas kohta. Heidän kykynsä muuttaa visio todeksi herättää paitsi ihailua myös vastuuntuntoa jatkaa työtään. Täsmälleen. Heidän perintönsä muistuttavat siitä, että edistyminen vaatii usein rohkeutta ja sinnikkyyttä. Ja heidän tarinansa muistuttavat meitä siitä, että muutos on mahdollista, varsinkin kun sitä ohjaa intohimo ja tarkoitus. Kyllä, on tärkeää kunnioittaa heidän panostaan ja samalla tunnustaa jatkuva matka kohti parantumista. Arvostan sitä, kuinka niiden vaikutus auttaa muokkaamaan arvojamme ja rohkaisee meitä ajattelemaan kriittisesti omia toimiamme. Se on jatkuva oppimisen ja kasvun kiertokulku, jossa voimme rakentaa niiden perustalle eteenpäin siirtyessämme. Kiitos tästä valaisevasta keskustelusta. On virkistävää pohtia edeltäjiemme vaikutusta. Oppitunti 39. Huonepyynnöt. Se kuulostaa järkevältä. Voitko näyttää meille Deluxe-huoneen ennen kuin teemme päätöksen? Tietenkin. Deluxe-huoneessa on kauniita ominaisuuksia, joita uskon sinun todella arvostavan. Olen kuullut hienoja asioita näkymistä ja mukavuuksista, joten olen innokas näkemään sen henkilökohtaisesti. Et tule pettymään. Tilava pohjaratkaisu ja luonnonvalo luovat lämpimän tunnelman. Rakastan sitä. Mukava tila on aina mukavaa, varsinkin matkoilla. Ja kylpyhuone on melko ylellinen, ja siinä on kylpyamme ja modernit kalusteet, jotka lisäävät kokemusta. Se kuulostaa täydelliseltä. Haluan rentoutua pitkän tutkimuspäivän jälkeen. Voin vakuuttaa, että tässä huoneessa yöpyminen parantaa yleistä kokemustasi vierailusi aikana. Kiitos, että olit niin mukautuva. Tulen innolla tutustumaan Deluxe-huoneeseen. Oppitunti 40. Liikennekeskustelut. Täällä olevista kuljetusvaihtoehdoista olen ollut utelias siitä, mikä on saatavilla ja mikä on luotettavaa. Älä huoli. Olen ollut täällä jonkin aikaa, joten voin antaa sinulle hyviä suosituksia. Siitä olisi apua. Haluan varmistaa, että navigoin alueella sujuvasti. On olemassa useita joukkoliikennevaihtoehtoja, mukaan lukien bussit ja junat, jotka ovat melko tehokkaita. Se kuulostaa kätevältä. Käytän mieluummin julkista liikennettä aina kun mahdollista. Voit myös harkita kyydinjakosovelluksia. Ne voivat olla nopea tapa kiertää, jos sinulla on kiire. Hieno idea. On aina mukavaa, että on vaihtoehtoja sen mukaan, minne minun täytyy mennä. Täsmälleen. Muista vain tarkistaa aikataulut, varsinkin jos matkustat ruuhka-aikoina. Kiitos oivalluksista. Tunnen oloni paljon paremmin valmistautuneena aikaani täällä. Oppitunti 41. Kadonnut tyttö. Eräänä päivänä istuin puistossa,
kun minua lähestyi tyttö, joka näytti melko ahdistuneelta ja eksyneeltä. Hän vaikutti todella ahdistuneelta ja kertoi minulle, ettei hän löytänyt tietä englannin luokkaansa, joka oli aivan tien varrella. Näin huolen hänen silmissään, joten pyysin häntä kuvailemaan paikkaa, jossa hänen luokkansa pidettiin. Hän selitti, että se oli pieni rakennus, jossa oli kirkkaan punainen ovi, mutta hän oli kääntynyt väärään suuntaan ja päätynyt vaeltamaan ympäriinsä. Vakuutin hänelle, että se ei ollut kaukana siitä, missä olimme, ja tarjosin viedä hänet luokkaan. Kävellessämme hän ilmaisi hermostuneisuutensa myöhästymisestä ja tärkeiden ohjeiden puuttumisesta. Kerroin hänelle, että jokainen tekee virheitä ja että tärkeintä oli, että hän yritti päästä sinne. Hän hymyili ja kiitti minua ystävällisyydestäni ja sanoi, että hän tunsi olonsa paljon paremmaksi, kun tiesi, ettei ollut yksin. Kun lopulta saavuimme luokkaan, hän oli niin helpottunut ja kiitollinen, ja vaihdoimme numeroita pitääksemme yhteyttä. Oppitunti 42. Varausten tekeminen. Onko jotain, mitä minun tulee pitää mielessä tehdessäni varausta uuteen ravintolaan? Täysin. On tärkeää tarkistaa, onko heillä erikoistarjouksia tai menuja tiettyinä viikonpäivinä. Se on hieno pointti. Joskus he tarjoavat alennuksia tietyistä tuotteista, jotka voivat säästää rahaa. Myös varausajan vahvistaminen on tärkeää, varsinkin jos se on suosittu paikka illallisaikaan. Olen samaa mieltä. Viimeinen asia, jonka haluamme, on saapua paikalle ja saada selville, ettei meillä ole pöytää. Toinen hyvä vinkki on kysyä pysäköintitilanteesta, koska se voi olla vaivalloista, jos emme ole valmiita. Oikein. Ja ehkä meidän pitäisi tiedustella pukukoodia vain varmistaaksemme, että sovimme ravintolan tunnelmaan. Täsmälleen. Kyse on hienosta kokemuksesta, ja eteenpäin ajattelu voi todella vaikuttaa. En malta odottaa illallispäiväämme. Tulee olemaan niin hauskaa suunnitella tätä yhdessä. Oppitunti 43. Harjoitukset. Tyypillisesti teen yleensä noin 20–30 minuuttia harjoituksia joka päivä pysyäkseni kunnossa. Kuulostaa hyvältä rutiinilta. Millaisia harjoituksia yleensä sisällytät harjoituksiin? Sekoitan sen kardioon, voimaharjoitteluun ja vähän joogaan pitääkseni asiat mielenkiintoisena ja tasapainoisena. Se on fiksu lähestymistapa. On tärkeää aktivoida erilaisia lihasryhmiä tasanteiden välttämiseksi. Täsmälleen. Huomaan, että harjoitusten vaihteleminen auttaa myös ehkäisemään tylsyyttä ja pitää minut motivoituneena. Onko sinulla tietty aika päivästä, jolloin haluat treenata, vai vaihteleeko se? Tykkään yleensä mieluummin aamuista, koska se antaa minulle energiaa loppupäiväksi, mutta toisinaan vaihdan sitä. Aamuharjoittelulla on ehdottomasti etunsa, saat sen onnistumisen tunteen varhain. Varmasti. Lisäksi se on loistava tapa aloittaa päivä positiivisesti. Oppitunti 44. Vanhempien virheet. Vanhempien virheitä sattuu, ja on tärkeää oppia niistä mieluummin kuin jäädä miettimään niitä. Täysin. Se on osa kasvamista, eikä kukaan ole täydellinen, eivät edes vanhemmat. Mielestäni näiden virheiden tunnustaminen on ensimmäinen askel kohti anteeksiantoa ja henkilökohtaista kasvua. Kyllä, ja kun vanhemmat oppivat antamaan anteeksi itselleen, se on positiivinen esimerkki lapsilleen. Kyse on ympäristön luomisesta, jossa jokainen tuntee olonsa turvalliseksi ilmaistakseen tunteitaan ja oppiakseen. Ja ymmärtäminen, että virheet ovat kasvumahdollisuuksia, voi todella muuttaa tarinaa. Täsmälleen.
Se auttaa kasvattamaan sietokykyä ja empatiaa sekä vanhemmissa että lapsissa. Uskon, että avoimet keskustelut virheistä voivat vahvistaa perhesuhteita merkittävästi. Ehdottomasti. Se on matka, jolla olemme kaikki, ja toistemme tukeminen tekee siitä kannattavan. Oppitunti 45. Niken muutokset. Oletko kuullut Niken kenkien ja muiden tuotteiden viimeaikaisista muutoksista? Kyllä, olen lukenut siitä jonkin verran, mutta niiden muutosten kokonaisvaikutus ei ole vielä täysin tiedossa. Näyttää siltä, että useat ryhmät ympäri maailmaa odottavat nähdäkseen, kuinka nämä päivitykset vaikuttavat brändiin. Täysin. Jotkut ihmiset ovat innoissaan innovaatioista, kun taas toiset ovat skeptisiä laatuun. Mielestäni Niken kaltaisten yritysten on tärkeää tasapainottaa luovuus vakiintuneen maineensa kanssa. Varmasti. Se on herkkä tanssi asianmukaisuuden pysymisen ja sen välisen kunnioittamisen välillä, mikä teki heistä alun perin menestyneitä. Ja asiakkaiden palautteella on ratkaiseva rooli näiden muutosten vastaanottamisessa. Ehdottomasti. Osallistuminen yleisöön voi johtaa parempiin tuotteisiin, jotka todella vastaavat kuluttajien tarpeita. Olen utelias näkemään, kuinka tämä kaikki etenee. Se voi muuttaa urheiluvaatepeliä merkittävästi. Oppitunti 46. Valaistuneet esi-isät. Miksi luulet, että valistunutta esi-isämme kunnioitetaan edelleen? Se johtuu siitä, että he muuttivat ihanteet todellisuudeksi ja loivat perustan tuleville sukupolville, joiden varaan voi rakentaa. Täsmälleen. Heidän näkemyksensä ja sitoutumisensa edistymiseen resonoivat tänäkin päivänä ja inspiroivat monia seuraamaan heidän jalanjälkänsä. He kohtasivat valtavia haasteita, mutta pysyivät lujina uskomuksissaan, mikä on todella ihailtavaa. Kyllä, heidän rohkeutensa ja päättäväisyytensä ovat vahva esimerkki meille kaikille. On kiehtovaa nähdä, kuinka heidän ideansa ovat kehittyneet ja mukautuneet ajan myötä, mutta silti niillä on merkitystä. Heidän kamppailunsa ymmärtäminen auttaa meitä arvostamaan niitä vapauksia ja mahdollisuuksia, joita meillä nyt on. Täysin. Se on muistutus siitä, että edistyminen maksaa usein, ja meidän tulee kunnioittaa tätä perintöä. Olemme heille velkaa jatkaa pyrkimystä parempaan tulevaisuuteen ja pitää heidän ihanteensa elossa. Oppitunti 47. Deluxe-huone. Se kuulostaa järkevältä. Voitko näyttää meille Deluxe-huoneen ennen kuin teemme päätöksen? Tietenkin. Deluxe-huoneessa on paljon tilaa ja uskomattomia mukavuuksia, joista saatat todella nauttia. Arvostan sitä. Mukava tila voi tehdä kaiken eron oleskelun aikana. Täysin. Lisäominaisuudet, kuten kaunis näköala tai suurempi kylpyhuone, voivat parantaa kokemustasi huomattavasti. Lisäksi rakastan ajatusta vähän ylimääräisestä ylellisyydestä matkustaessani. Se tuntuu höyrykulta. Olen täysin samaa mieltä. Joskus kannattaa kuluttaa hieman enemmän tuon lisämukavuuden vuoksi. Täsmälleen. Loppujen lopuksi haluamme varmistaa, että matkamme on mahdollisimman nautinnollinen. Anna minun viedä sinut huoneeseen. Uskon, että tulet iloisesti yllättymään siitä, kuinka kaunis se on. Hienoa. En malta odottaa, että pääsen näkemään sen ja toivottavasti teemme vierailustamme vieläkin ikimuistoisemman. Oppitunti 48. Lennon ajoitus. 2 tuntia ennen lentoasi, selvä. Varmistan saapuvani ajoissa. Se on älykäs suunnitelma. On aina parempi olla ajoissa kuin riskiä jäädä lennolle. Täysin. Odotan mieluummin jonkin aikaa portilla kuin stressaan viime hetken lähtöselvityksistä.
Täsmälleen. Lisäksi se antaa sinulle mahdollisuuden napata jotain syötävää tai tehdä viime hetken ostoksia. Ja kuka tietää, saatat jopa tavata mielenkiintoisia ihmisiä lentokentällä odottaessasi. Se on totta. Lentokentät voivat olla täynnä tarinoita ja seikkailuja kaikkialta maailmasta. Rakastan tätä matkailun osa-aluetta. Aina löytyy jotain uutta, jopa matkalla. Kyllä. Pidetään kiinni suunnitelmasta, jotta voimme nauttia matkasta ilman kiirettä. Kuulostaa suunnitelmalta. Laitan muistutuksen lähteä aikaisin varmuuden vuoksi. Oppitunti 49. Harjoitusten suunnittelu. Mitä jos menisimme joskus ulos yhdessä? Mielestäni olisi hauskaa suunnitella harjoittelua. Se kuulostaa fantastiselta idealta. Harjoittelu ystävän kanssa voi tehdä siitä paljon nautinnollisempaa. Täsmälleen. Lisäksi se on loistava tapa pysyä motivoituneina ja pitää toisianne vastuullisina. Olen samaa mieltä. Voimme kokeilla erilaisia aktiviteetteja, kuten lenkkeilyä tai joogaa, pitääksemme asiat mielenkiintoisena. Se on fiksu lähestymistapa. Sen sekoittaminen voi estää uupumusta ja pitää rutiinit tuoreina. Kyllä. Ja se on mukava tilaisuus päästä kiinni, kun olemme sitä tekemässä. Varmasti. Asetetaan päivä ja aika, joka sopii meille molemmille. Entä jos tähtäämme joskus ensi viikolla? Voimme selvittää, mitä haluamme tehdä. Kuulostaa mahtavalta. Odotan sitä innolla, se on hauska tapa viettää aikaa yhdessä. Oppitunti 50. Kuljetusvaihtoehdot. Mitä mieltä olette kuljetusvaihtoehdoista täällä? Älä huoli. Olen ollut täällä jonkin aikaa ja voin opastaa sinua parhaiden tapojen kautta liikkua. Se on lohduttavaa. Joskus paikallisen liikennejärjestelmän tunteminen voi säästää paljon aikaa ja vaivaa. Täsmälleen. Siellä on busseja, raitiovaunuja ja jopa polkupyörän vuokrauspalveluita, jotka voivat helpottaa alueeseen tutustumista. Rakastan ajatusta pyöräilystä, se on loistava tapa nähdä nähtävyyksiä samalla kun pysyt aktiivisena. Täysin. Lisäksi sen avulla voit löytää piilotettuja helmiä, joita saatat muuten unohtaa. Ja se, että joku asiantunteva opastaa minua vaihtoehtojen läpi, on valtava apu. Autan mielelläni. Katsotaan karttaa ja selvitetään parhaat reitit suunnitelmiisi. Täydellinen. Arvostan neuvojasi, se tekee matkustamisesta täällä niin paljon nautinnollisempaa.